Tämä esitys päättää tämän konsertin ja minun puolestani tämän kevätlukukauden. Oikein paljon kiitoksia teille kaikille, jotka täällä jaksoitte olla tähän asti. Ja oppilaille tietysti hienosta työstä, jota olette tehneet tässä kevään mittaan. Kuten Pasikin aikaisemmin, mitä sä sanoit, minähän olen vaan ollut siellä istumassa katsomassa, kun te soitatte. Hienoa. Antakaa vielä itsellenne aplodit. Kiitos ja puolestaan oikein aurinkoista ja mukavaa tulevaa kesää.